Mitä teillä on noin hankala sanoa? Skommi kysyy, tykkäätkö pizzasta? Skommi kysyy Illuminati. Noin, Skommi tykkää pizzasta. Joo, tää. Elikkä, joo. Eikö nyt se on vähän hyvin se kamera? Nyt. Nyttekö? Joo. Eikö, en ole vinossa. Nyt. Näin. No niin. Nyt se on vielä vinossa. Mikä toi? Eikö se tee aloitusta? Niin se alku tulee, mutta sitten jatkat siitä. Ei, se on paljon helpompaa. Skommi kysyy, tykkäätkö pizzasta? Miksi toi pizza on niin hauskaa? Skommi tykkää pizzasta. Mä kerkesin painaa vaan pip! Illuminati on tämän edessä. Siis tämän kamera edessä. Mä otan kuvan minne. Ai. Ei mä kuole. Mä olen tehty tätä pekin alla. Mitä sulle tapahtuu? Mä kerkesin kääntä mun jälän 8 sekunniksi. Vuoksi vielä. Näköjään. Okei. Outro. Painikaa pois! Opetaanko sen kuvaamisen? Tää ei ole vielä kuvata, no niin nyt tuli face reveal.